Moi, mä oon Juuso Kiteboardingista ja tää on ensimmäinen vlogi itse asiassa, mikä nyt tulee oikeesti julki. Mennään vähän ajassa taaksepäin tonne kesäkuun alkuun. Mä olin 3 päivää ennen Wake the Stadiumia GoPro-koja mukana. Ja mä yritin kuvailla siitä sun päältä, kun kouluttiin siinä Wake the Stadiumin alla. Ja kun mennään tuohon pätkään, niin haluan kiittää isosti teitä kaikkia, jotka on mukana tässä Wake the Stadium-projektissa ja mahdollistaneet tää homman. Eli iso kiitos teille. Kiitos. Piti on hereillä. Kello on 5:45. Lähdetään vähän duunia tekemään. Joka päivä töitä teen. Joka ainoa aamu 7 meen. Sen kaiken tämä siksi vain. Joo, tänään tulee mielenkiintoinen päivä. Mitä piti tekee? Sitä vimosen päälle. Nyt just tarvii sua tän työntämään eikä katsomaan. Hyvä sanoa sen nauresta ratissa. Tää nyt ohjata vaan. Oh yeah. Se on siinä. Mitä? Jäskettääkö yhtä? No vähän. Niin pitääkin. Vähän jännittää, että sanooko mitään tyhmää. Ei sen tyhmää voi sanoa. Chillisti vaan. Kyllähän nää on näitä. Tapahtuman Meet and Greet. Ja nyt puhutaan siitä, mitä tapahtuu Helsingin uimastadikalla, kun siellä kisataan wakeboardingissa ja skeittauksessa. Äkkiä sit vaan painat tästä play. Vedestä ylös sitten ja kautta maailman. Eli tehoa pitää olla. Liittyykö sitä moottoriveneen jättämään Wakeboard-nimi on saanut syntynsä eli aaltolauta ja tarkoitus on niinku hyppiä tästä veneen pedaalista sitten aallon puolelta toiselle. Häh? Tästä hakee sen pois sieltä. Onks tuo Ville autotaan? Onks se joo? Ai jaa. Se vaan päällä. Autoparkki 4. Alright, torstai-päivä. Viimeisiä viedään. Tässä on kovasti tehty duunia. Mitäs täällä mestari viestintäpäällikkö sanoo? Missä jamassa meillä on? Vähän vielä haipakkaa. Viestinnässä pukkaa. Mitäs vielä pitää tehdä? Meillä on muutama juttu. Onneksi tulee kohta fiilistelemään. Monessako ne tulee? Kohtaa. Mitäs Veke? Mitä? Veijo ihan mukana. Mitäs meidän supergraafikko Heidi? Mä en anna vielä tähän vaiheeseen kommentteja. Onko tuossa meillä jotain matskua? Ei. Ei. No me sit tuu kuvailemaan. Täällähän on ING-yrittäjäkin. Mitäs tällä? Meidän tietokoneekspertti Lasse täällä näyttää mallia, miten hommat hoidetaan. Onko se sen saa ihan fine? Ei mitään ongelmaa. Joo, täytyy vähän miettiä vielä. Kyllä se siinä. Joo, hyvä. Oh yeah. Kello on 2:12 ja Veken kanssa painetaan pitkää päivää. Miten nyt tuntuu? No normaali olotilanne, perustyöpäivä. Kaikki on tehty, kaikki on valmista. Otetaan Timolle. Kello on 12 torstai-iltana. Katsotaan mitä tapahtuu uimastadionilla. Timo, moro. Timppa hei, moro. Me lopetellaan just duunipäivää. Miten sulla menee? No, mä vasta tässä aloittelin. Onks kaikki kunnossa? No joo, vähän meinaa ressi alkaa nyt iskeä. Jee. Mihin me ollaan Krissi menossa? Me ollaan menossa. Niin. Minkälainen wakeboarding tukka?
No ei varmaan semmoista leikkitukkaa nyt oikeastaan ole mitenkään brändätty. Se on kaikilla vähän erilainen. No niin, mitäs me tehdään oikein? Meillä on mulla on itse päivän ensimmäinen ateria tänään. Kello on 17.40. Aamu palaa itse asiassa, kyllä. Oikeesti mitä? Mitä tää syönyt? Mansikoita. Alright, perjantai. Kello 9.00. Katsotaan mitä tää näyttää. Mitä? Lisää kamaa vai? Ei, tää on viimeinen. Tää on viimeinen, ei tuu enää mitään tullut. Moro! Mitäs jätkä? Mitäs tää? Tullaan kattele mikä meininki täällä. Noniin, moi. Moro. Täällä on ihan hyvä meininki. Ootteko sä nyt alkaa rakentamista? Joo, täällä pikkuhiljaa rupeaa olemaan jo näyttää. Mikä on muuten päivän kunto? Ihan hyvä. Hyvä. Noniin, loistavaa. Tultiin aamulla vielä vähän veikkailee. Noniin. Nyt lähtee uusia trikkejä. Todella. Tiedättekö te mitä? No. Tästähän tulee jotain. Tästähän tulee jotain. Yes. Oh yeah. Varti yli 11 ja homma rupeaa näyttää hyvältä. Pikkasen rupeaa hikeä pukkaa, kun tässä koko ajan juoksentelee. Mut jees. Noniin, mikä on meininki? Alright, ensimmäinen veto. Sä näytti ihan hyvältä. Se oli makeen näköinen. Timo Piippo, 80. Mikä on meininki? Ihan kauheeta. Toinen päivä, morjesta. Toinen päivä ja hyvillä yöunilla. Mitäs Semi? Ei mitään. Jamai! Jee! Kuudes kierro, kuinka yli saisitaan ihmiset, kuinka vanha saa? Ja Eerosen palkintoja ja oli Jutellaan vähän. Haluatteko te jotain kertoa Eeron kanssa tohon alkuun? Mitä olette mieltä skapasta ja mitä tää näyttää teidän silmistä? Olette kuitenkin eri skeneistä. Ja sen jälkeen... Eero, halutaanko me? Kertoo vähän teidän silmi vähän yleinen fiilis vaan, että mitä näyttää wakeboardi, nyt kun olette livenä nähnyt. Ja sen jälkeen heittää ne... Kyllä siinä voi. Kuka ne voittajat? Eihän meidän tarvitse julistaa voittajia. Nyt varmaan Väijästiläisen Jukko on siellä. Hello! Minä hetken nimi on tää jotain. Totta kai voidaan jotain kertoa meidän omia fiilisiä. Joo. Meidän mutta ei periaatteessa sanoo, siis siellä tulee 4 kärki tohon noin. Eikö se olisi ihan järkevää, jopa jäpäät sanoo ne nimet sitten vai ei? Joo, jos se sopii teille, se olisi ihan super, jos te vetäisitte sen koko palkintoja ja... Okei. Ei meikä pahana. Oikein naurattaa katsoa meitä. Noniin Mara, kyllä tää tulee. Jees! Jännittää. Kyllä jännittää Maran puolella. Ai. Noniin! Kyllä! Jaha. Iso kenttä, Martin Kalliola, suoraan Suomen lopuolta. Pistä Super Iida.